Eihän Norssilla nyt mitään harjoittelua mennessä? Ei, mä olin Jyskässä. Ai Jyskäs, mitä siellä? No, se oli tosi mukava, aidon tuntunen koulu. Siellä oli mukavan hyvä työyhteisö. Opettajat oli avoimia ja auttoi kovasti suunnittelussa. Ja sitten ne omat tunnit niin sai suunnitella tosi vapaasti, että mitä haluaa pitää ja missä vaiheessa. Niin tällaista joustavuuttakin oli tosi paljon. Sillä oli päteviä vinkkejä siihen, että miten sillä koulussa pärjää. Pääsi oikein tutustumaan tommoseen aitoon kouluympäristöön. No se oli tosi kiva. Jotenkin siihen koulukulttuuriin ja siihen yhteisöön pääsi sisälle aika hyvin. No siis siellähän oli tosi mukavaa ja pääsi oikeasti tutustumaan oppilaisiin hyvin. Ja Sai ihan ottaa vastuun siitä luokasta ja sai semmoisen kokemuksen siitä, että mä oon samalla viivalla noiden opettajien kanssa. Siellä tuntui, että sai olla oma itsensä ja vähän kokeilla sitä omaa opettajuutta. Silleen niinkö ole melkein kuin oikea ope. Siis jos haluat itse miettiä, että minkälaista kouluelämää ja opettajaelämää oikeasti, niin sit kannattaa mennä sinne. Mutta erityisesti mä tykkäsin siitä, että meillä harjoittelijoilla oli tosi hyvä porukka. Ja sen lisäksi ohjelmaopettaja sanoi, että hänkin voi oppia tästä jotain. Kokonaisvaltaisempi kokemus oli. oli semmoinen intensiivinen kokonaisuus siinä. Se oli mahtavaa. Oikein hyvä kokemus, suosittelen kaikille. Jos tarvit jotain kokemuksia vähän tuolta paketin ulkopuolelta, niin... Et sinne vaan. Kyllä minun täytyy sanoa, että just sulle me Jyskää. Kyllä, suosittelen. Suosittelen. Kyllä mä suosittelisin. Suosittelen. Suosittelen kyllä. suosittelen.